Bueno. Terveiset sinne ruudun toiselle puolelle ja tervetuloa uuden videon pariin. Se on erittäin sateinen uuden vuoden aatto, joten nyt lähdetään taas salille. Ja tänään mä yritän kuvata teille noi loput liikkeet, mitä mä siellä touhuun. Mä tein tossa muutama päivä sitten niin ensimmäisen video. Se on saanut ihan mukavasti palautetta ja katselukertoja, niin nyt mä ajattelin lähteä sitten saman tien kokeilemaan seuraavalla treenillä, niin kuvata toisen videon ja noin tosiaan noin loput liikkeet. Mut mä ajelen tästä tohon salin pihaan ja siirry salille ja rupeen veivaamaan, niin me varmaan tästä kohta loikataan taas niin voiceoverin pariin, koska en viitti salilla höpötellä kameralle. Pitäisivät mua aivan hulluna. Mitä te muuten piditte tosta voiceover-videosta? Oliko sitä niinku mukava katsoa, miltä se vaikutti? Pistäkää kommentti, olisi ihan hauska kuulla palautetta. Niin kuin taisin siinä videolla jo kertoakin, niin sitä oli todella vaikea tehdä, ainakin ensimmäisellä kerralla, mutta ehkä se nyt menee jo vähän paremmin. Katsotaan, mitä tästä tulee. Mut joo, nyt salille. Pikku hetki. Sitten hypätään taas voiceoverin pariin ja alkulämpöihin, jotka oli tälläkin kertaa 5 minuuttia cross traineri. Alkulämpöjen jälkeen niin on maastavedon vuoro, joka on päivän pääliike. Otan tässäkin niin todella hyvin niin alkulämmöt. Mä lähden aika alhaalta nostamaan painoja ja teen ihan reilusti toistoja ja sitten pikkuhiljaa siitä nostelen koko ajan kohti sitä tavoiteltu sarjapainoa. Siihen mennään edelleen alkulämpöä. Ollaan pikkasen laitettu taas lisää pihviä sinne. Taas laitetaan yhdet kiekot. Välihuikka. Ja sit mennään taas. Ja edelleen on siis alkulämpöä. Sitten täytyy toki välillä laskea, että paljon siellä on, koska en muista niitä, mutta meinaa aina unohtuu. Noin, sinne kymppi lisää ja ollaan päivän sarjapainossa, joka oli 95 kiloa. Eli mä tein 5 kertaa 95 kiloa, joka osoittautui aivan liian kevyeksi. Se on laitettava taas ensi kerralla ainakin se 5 kiloa sinne lisää. Tässä on vielä parista eri kuvakulmasta yhdet sarjat. En kaikki viitta kuvannut tähän, mutta 3 nyt laitoin tähän kaikkia noita eri liikkeitä, mitä päivän treenissä tuli tehtyä. Sieltä vielä viimeiset 5 nostoa ja sitten loppuun vielä joka sarjassa niin oli semmoinen pieni pito siellä ylhäällä. Sitten kohti seuraavaa liikettä, joka on polven ojennus. 5x7x45. Tästä mä nyt en mitään kovin ihmeellistä osaa sanoa. Toikin oli toi 45 kiloa sellainen, että ensi kerralla saa kyllä laittaa lisää ja todennäköisesti pikkasen lyhentää sitten sarjoja, mutta 45 kiloa niin tuntuu ainakin tänään niin todella kevyeltä. Siitä vielä viimeiset 7, jonka jälkeen onkin 5 sarjaa polveojennusta täynnä ja sit voidaan siirtyä hiljalleen niin seuraavaan liikkeeseen. Sieltä otetaan 22,5 kilo painotelineestä ja ruvetaan tekemään kulmasoutua. Ja tässä voitte tarkkasilmäisimmät huomata, että meikäläisellä on siellä hyvä apurikin, joka
varmistaa, että liikkeet tulee tehtyä oikein ja menee sinne, mihin pitääkin. Esimerkiksi kulmasoutuuni olin aikaisemmin tehnyt pikkasen väärin. Mä olin nostanut tavallaan tuosta alhaalta liikaa ylöspäin, kun se kuuluu vetää ennemminkin pikkasen tuonne taakepäin, niin kuin nyt näette näistä sarjoista. Sitten pompataan taas seuraavaan liikkeeseen, joka on polven koukistus. Mä teen aina samassa treenissäni sekä ton koukistuksen että ojennuksen. Tässäkin mentiin 5x7x45 tyylillä ja toisin kuin siinä ojennuksessa, niin tässä oltiin kyllä vähintäänkin tiukoilla. Meinas viimeiset sarjat niin tuolla 45 kilolla olla siis todella tiukkoja, mutta kyllä ne sieltä meni kuin pikkasen rimpuili. Sieltä vielä viimeisen sarjan väännöt. Helpolta näyttää, vaikkei kyllä todellisuudessa sitä ollut. Ja sitten päästään kuningasliikkeen pariin, mitä pitää tietenkin tehdä aina. No ei nyt aina, mutta joka toinen kerta tulee siis tehtyä hauiksi. Tässä mulla kävi niin, että mä oon aina tehnyt yleensä näin niin kuin tässä ensimmäisessä videossa. Ja sit mä sain tuolta coachilta pikkasen vinkkejä, miten tosta saa hieman raskaampaa ja tehokkaampaa, niin tuossa kolmannessa sarjassa näette, niin mä aloitan sen huomattavasti alempaa ja en vedä ihan noin ylös asti, niin se sarjahan jää vajaaksi, koska se on huomattavasti raskaampaa. Joutuu vähän keskittyäkin siihen, että mitä tekee. Ja sieltä vielä. Ei mennyt. Sitten seuraava liike. Selkälihakset. Tämä on liike, joka tulee tehtyä joka kerta. Tein sille edelliselläkin videolla. Siinä oli muuten sama, mutta tein 10 kilon lisäpainolla. Ja nyt päätin tähän treeniin kokeilla, että miten toi 5x10 niin menee 15 kilon lisäpainolla. Ja se meni kyllä ihan mukavasti. Oli se totta kai raskaampi, mutta kyllä se meni sieltä. Sitten edellisen videon kommenteissa sain vinkkejä siihen huonoon oloon, mistä mä mainitsin, niin nyt koitin pitää päätä enemmän alaspäin ja se oli kyllä ihan siis positiivinen muutos. Ei tullut sitä huimausta tai sellaista heikotusta ollenkaan niin noiden sarjojen jälkeen. Eli iso kiitos kaikille teille, jotka heititte sen vinkin tuohon edellisen videon kommentteihin. Sieltä vielä kolmas sarja ja sen jälkeen olisi selkälihakset paketissa, jonka jälkeen hypätäänkin sitten kohti seuraavaa liikettä. Muistakaa muuten edelleen sitten, että jos ette tiedä mitä teette, niin kysykää ammattilaiselta neuvoa. Älkää luottako näihin meikäläisen puuhasteluihin. Tilaa on salilla. Sitten ylätalia. 5x7x55 kiloa. Ihan mukava liike. Hyvää vaihtelua noihin jalkavääntöihin ja muihin. Tämä on myös semmoinen, mitä tulee tosiaan tehtyä ihan aktiivisesti, niin kuin näitä kaikkia muitakin liikkeitä. Sieltä toinen sarja. Tämäkin näyttää näin niin kuin videolla katsottuna ihan kevyeltä, mutta kyllä tuossa mentiin aika rajoilla, ainakin viimeisten sarjojen kanssa. En nyt muista, monen sarja tämä on, mutta kuitenkin. Sieltä vielä yhteen kertaan ylätalia ja sitten siirrytään taas seuraavaan liikkeeseen. Seuraavana päivän liikkeenä treenissä olikin vatsat, mikä on kans mulla joka kerta mukana, eli ihan joka salitreenin yhteydessä teen tuon 5x10 vatsoja. Sitten päivän viimeinen liike, joka oli ojentajat, eli aina silloin kun mä teen hauikset, niin mä teen myös ojentajat, ja tänään tein 5x8x50 kiloa, ja treeni alkoi olemaan niin pitkä, että kyllä todella sai punnertaa, että sai ton setin tehtyä, mutta kyllä se sieltä tuli.
hyvän näköistä. Ei näytä yhtään raskaalta. Kevyesti painaa. Sitten vielä viimeinen sarja ja sen jälkeen treeni onkin paketissa. Ja sitten mä loikkaankin veke tästä voiceoverista ja jatketaan tota videoa taas noin niin kuin normaalilla puheella. Olihan treeni. Todella hyvä ja todella rankka. Tunti 54 minuuttia meni salilla kaikki ne kuvailuineen ja ihmisten kanssa höpöttelyineen ja ynnä muineen. Nyt kotiin vetämään palkkaria ja editoimaan tätä videoa, mutta jatketaan kohta vielä sieltä. Ja vinkkinä vaan, että älkää menkö reppuselässä autoa. On muuten yllättävää haasta. Oi. Ai jäistä, kun on tuommoisen pari tuntia vääntänyt ihan tosissaan tuolla salilla, niin silloin jos koskaan niin on palkkari ansainnut. Tässä on siis ihan pelkkää protskua. Yleensä mä laitan pikkasen tähän hiilariinkin sekaan, mutta se on loppu. Ai. Se oli sellainen treeni ja video. Kiva, jos jaksoit katsella tänne asti. Jätä kommentti, jos jää jotain kysyttävää mielen päälle. Pistä peukaloa ylös, jos tykkäsit. Jos haluat nähdä tämän tyyppistä sisältöä jatkossakin, niin tilaa kanava. Mulla saattaa olla jo kolmannen salivideon idea tuossa pikkasen tulilla. Mutta sen pidemmittä puheitta, jottei tämä video venyisi ihan mahdottoman pitkäksi, niin ei muuta kuin seuraavaa kertaa ja seuraavaa videoa. Se on moro!